Nimeni on Ritva Inkinen, toimin vierailevana tutkijana Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Puhun teille tänään tästä lääkehoidon riskien hallinnasta, joka on oleellinen osa silloin, kun lääkehoitosuunnitelmia siellä toimintayksiköissä tehdään. Mitä se riskien hallinta on, mitä asioita tulee ottaa huomioon, kun lääkehoitoa suunnitellaan, ja mitä keinoja meillä on etsiä niitä riskejä sieltä meidän oman yksikkömme toimintaympäristöstä. Eli toimintayksikön ja työyksikön lääkehoitosuunnitelmassa keskitytään oman toiminnan kannalta tunnistettuihin kriittisiin ja olennaisiin lääkitysturvallisuuden alueisiin. Mistä me sitten pystymme tunnistamaan niitä kriittisiä riskikohtia, minkä perusteella me teemme sen oman toiminnan riskien arviointia. Meillä on valtaosin Suomessa käytössä HYPRO-järjestelmä, johon raportoidaan hoidossa tapahtumia, vaaratapahtumia. Myöskin lääkehoitoon liittyvät tapahtumat sitä kautta sinne raportoidaan. Se on hyvä lähde. Valitettavasti vielä sillä tavalla alikäytetty, että tiedetään ihan tutkimuksiin perustuen, että vain osa todellisesta tapahtumista sinne raportoidaan. Mutta se antaa varmasti hyvän lähtökohdan ja viitteet siihen, että millä tolalla se lääkehoito siellä yksikössä on. Toki HYPRO-raportointi edellyttää aika vahvaa potilasturvallisuuskulttuuria siellä yksikössä, ja tosiasiassa varmasti vielä siellä kulttuurin kehittämisen alueella meillä on paljon tehtävää, jotta me HYPRO-järjestelmän kautta päästäisiin kattavasti arvioimaan sitä, että kuinka paljon lääkehoitoon liittyy erilaisia ongelmatilanteita. Erilaiset kantelut, muistutukset, mitä potilasvakuutuskeskukseen, Valviraan, aluehallintovirastoon tehdään, jos ne liittyvät lääkehoitoon, tulisi olla yksi arvioinnin kohde, mitä meillä tapahtuu, minkä tyyppisiä asioita, kuinka paljon niitä tapahtuu. Potilailta, heidän läheisiltään kannattaa kysyä asiasta, esimerkiksi kuinka hyvin heidän lääkehoitoaan toteutetaan, kuinka paljon he havaitsevat virheitä omassa lääkityksessään, kuinka paljon esimerkiksi, miten lääkehoitolistat pitävät paikkansa. Itse olen saanut viestiä siitä, että niissä on aika paljonkin virheitä siihen verrattuna, mitä potilas sitten ihan oikeasti kotona on ilmoittanut syövänsä. Meillä ammattilaisilla on paljon sellaista hiljaista tietoa siitä, että miten hoito meidän yksiköissämme sujuu. Sen tiedon esille tuominen esimerkiksi potentiaalisten riskien arvioinnilla on hedelmällinen lähtökohta lähteä miettimään sitä työn sujuvuutta siinä yksikössä. Silloin kun jokainen ammattilainen työyksikön sisällä kirjaa esimerkiksi jonkun avainsanalistan avulla asioita, jotka hänen mielestään eivät suju, joissa on ongelmia, jotka ovat vaikeita, joissa tulee virheitä. Saadaan aika laaja kuva siitä, että mikä sen yksikön potilasturvallisuus ja lääkehoidon turvallisuustilanne on. Ne yhteenvetämällä, analysoimalla, priorisoimalla sieltä nousseita asioita keskeiseksi kohdiksi siihen, mihin lääkehoitosuunnitelmassa toimintamalleja kehitetään. Niitä suojauksia riskiä varten on oleellista. Eli tähän asiaan kannattaa panostaa, antaa siihen aikaa, kuunnella kaikkia osapuolia, niin saadaan sitä tietoa paljon sen lääkehoitosuunnitelman tekemiseksi. No, lääkehoidon riskienhallinta edellyttää siis yksikön lääkehoitoon liittyvien riskien tunnistamista eri lähteitä käyttäen, mutta se, että riskit tunnistetaan, ei vielä riitä. Niihin pitää hallintakeinot kehittää. Pitää kuvata ne, miten me vastaamme näihin havaitsemiimme riskikohtiin erilaisilla toimenpiteillä, erilaisilla ohjauksilla. Me puhutaan suojauksista. Lähtökohta pitää tietysti olla, että tavoitteena on 100-prosenttinen turvallisuus.
toimitaan kuitenkin terveydenhuollossa turvallisuuskriittisellä alueella, joka tarkoittaa sitä, että on aina mahdollista inhimillisessä riskialttiissa työssä, että kuitenkin niitä vaaratapahtumia, vahinkoja, virheitä tapahtuu. Meidän täytyy kuvata siinä riskienhallintasuunnitelmassa ja lääkehoitosuunnitelmassa myös ne toimenpiteet, mitä tehdään sitten, jos se riski toteutuu. Mihin otetaan yhteyttä? Mikä on se ensisijainen tapa pienentää sitä potilaalle aiheutuvaa haittaa siitä toteutuneesta riskistä? Miten vastuut niissä tilanteissa jaetaan, miten tuetaan henkilöstöä, kun vakava virhe tapahtuu. Täytyy aina muistaa, että kun meillä virhe tapahtuu, vaaratapahtuma tapahtuu siellä toimintayksikössä, meidän ammattilaiset ovat aina osallisena siinä. Meillä on kaksi uhria. Meillä on potilas läheisinään ja sitten meillä on se ammattilainen, joka on kohdannut tämän riskin toteutumisen, joka on ollut mukana mahdollisesti hyvin vakavassakin, jopa kuolemaan johtaneessa vaaratapahtumassa. Henkilöstön perehdytys ja osaamisen varmistaminen on keskeinen asia silloin, kun riskinhallinta ja nimenomaan niitä hallintakeinoja kuvataan ja toteutetaan siellä. Meidän täytyy miettiä se, minkälainen on meidän perehdytysohjelmamme, miten me seurataan sen toteutumista, miten dokumentoidaan, että meillä on sitten tarvittaessa näyttää se toteen se, että me olemme tähän asiaan panostaneet. Erityisen haastavaa tämä tietysti on silloin, kun meillä on lyhytaikaisia sijaisia, keikkalaisia ja niin poispäin. Miten me saamme heidät toimimaan niiden yhteisten ohjeiden mukaisesti hyvin lyhyenkin työrupeaman aikana? Onko mahdollisesti meillä joku laminoitu, muista ainakin nämä kortti, joka annetaan jokaiselle käteen, kun tulee siihen yksikköön töihin. Meidän täytyy kantaa yhteistä vastuuta potilaasta yli yksikkörajojen. Liian usein me katsotaan vain asioita meidän oman yksikkömme näkökulmasta. Meidän tulisi tietää, mistä potilaat meille tulevat ja mihin he meiltä siirtyvät. Ja varmistaa näissä siirtymäkohdissa se, että siihen liittyvät riskit, lähinnä tiedon siirtoon, ajantasaisen tiedon siirtyyn liittyvät asiat ratkaistaan. Tärkein on kuitenkin meidän työssämme se potilas ja hänen turvallinen hoitonsa. Ja sen pitäisi olla jokaisen ammattilaisen tämmöinen hoitamisen johtotähti. Lääkehoidon riskiä arvioitessa on muutamia sellaisia asioita, joita kannattaa ehdottomasti niin kuin miettiä ihan yksikkökohtaisesti, että miten nämä asiat ovat meillä. Tässä on esimerkkejä siitä, ei toki mikään kattava lista, mutta muutamia keskeisiä nostettu tähän listalle. Se käytössä oleva lääkearsenaali. Se vaan on niin, että mitä enemmän valmisteita meillä siellä lääkehuoneessa tai lääkekaapissa on, sitä suurempi riski virheeseen on. Eli esimerkiksi farmasistien asiantuntemuksen avulla voidaan lähteä optimoimaan sitä yksikön lääkehoitovarastoa. Kotihoidossa asia on tietysti tavallaan toinen. Siellähän potilaalle aina menee reseptien mukaisesti tietyt lääkkeet. Ongelmaksi on ehkä muodostunut se, että myös potilaiden kotiin saattaa kerääntyä erilaisia vanhentuneita lääkkeitä, käytöstä poistettuja lääkkeitä, ja sitä kautta, mitä monilääkitympi potilas on, niin sen suurempi lääkearsenaali saattaa keräytyä myös sinne piirongin laatikoihin ja kaappeihin ja aiheuttaa sitten mahdolliseen riskiin siihen lääkkeisiin liittyvään vaaratapahtumaan. Potilaat ja asiakkaat on oma haasteensa. Meillä on erilaisia yksiköitä, meillä hoidetaan eri-ikäisiä potilaita, lapsipotilaat, aivan oma lukuunsa, joka
varmasti siellä yksiköissä, missä lapsia hoidetaan, otetaan erityisen tarkkaan huomioon. Meillä on hyvin iäkkäitä potilaita, meillä voi olla muistisairaita potilaita, meillä voi olla käytökseltään haasteellisia potilaita, aggressiivisuutta, väkivaltaa niin poispäin. Meillä saattaa olla lääkkeiden väärinkäyttäjiä potilaina. Nämä kaikki asiat täytyy miettiä siinä kohtaa, kun sitä yksikkökohtaista lääkehoitosuunnitelmaa tehdään. Miten varaudutaan näihin haasteisiin, joita meidän hoidettavat potilaat meille aiheuttavat. No, mitä enemmän PKV-lääkkeitä ja opioidia lääkehoidossa ja yksikössä käytetään, ne ovat suuren riskin lääkkeitä, ja sen takia niiden ohjeistukseen ja siihen lääkehoidon seurantaan pitäisi kiinnittää erityistä huomiota. Tuossa myöhemmin, kun näytän teille listaa niistä lääkeaineista, jotka ovat niin sanottuja suuren riskin lääkkeitä, mitkä aiheuttavat eniten ongelmia tutkimusten mukaan hoidossa, niin siellä nämä lääkkeet ovat aika keskeisessä asemassa. Käytössä olevat riskilääkkeet, niin sanotut suuren riskin lääkkeet, joista myöskin tuossa myöhemmin muutama slaidi tulee, niin mietitään sitä, että mitä meidän yksikössä nimenomaan ovat nämä lääkkeet. Voiko niitä listata jotenkin, voiko niiden käyttöä ohjeistaa jotenkin erityisesti. Toisaalta tosiasia on se, että nämä lääkkeet ovat useimmiten aivan niitä tavallisia jokapäiväisiä arkisessa työssä käytettäviä lääkkeitä, joihin ehkä käyttöön on muodostunut erilaisia rutiineja, jotka sitä kautta sitten aiheuttavat sen riskin, että ei aina muisteta, että nämä todellakin ovat riskilääkkeitä. Henkilöstörakenne ja osaaminen. Minkälaista lääkehoitoa meidän tulee tehdä 24/7? Tässäkin totta kai toimintaympäristö haastaa, on oma haasteensa. Kotihoidossa esimerkiksi yöllä tarvittavat IV-lääkkeet, opioidit, PKV-lääkkeet, miten ratkaistaan ne asiat, mikä taho on se, joka kotihoidon asiakkaille näitä käy antamassa, niin että lääkehoito todella on turvattuna potilaan tarpeiden mukaan, aina kun hän sitä tarvitsee, olipa vuorokauden aika mikä tahansa. Samaten osastoilla sairaalamaailmassa, onko henkilöstörakenne sellainen, että entistä haastavampi ja vaativampi lääkehoito voidaan asianmukaisesti ympäri vuorokauden toteuttaa ja siten, että henkilöstö ei kuitenkaan kuormitu liikaa sitten tämän lääkehoidon toteuttamisesta. Meillä perinteisesti osastohoidossa lääkkeitä on jaettu lähinnä työvuorotaulukoiden mukaan, se miten henkilöstö on työvuoroissa, mutta jos katsotaan potilaan lääkehoidon tarpeen näkökulmasta ja farmakologisesta näkökulmasta, niin potilaan tulee saada lääkkeensä säännöllisesti sen lääkkeisiin liittyvän ohjeiden mukaisesti, olipa se antoväli sitten 3 tuntia, 4 tuntia, 6 tuntia, 8 tuntia tai kerran viikossa. Jotenkin ne asiat täytyy myöskin lääkehoitosuunnitelmassa ratkaista. Tilat ja laitteet vaikuttavat siihen, miten esimerkiksi aseptisesti riskiä voidaan hallita. Onko meillä ihan oikeasti käytettävissä asianmukaiset laitteet? Pidetäänkö niiden kunnosta, huollosta huolta? Onko niiden niin kuin jatkuva ylläpito esimerkiksi akut liitettynä pistokkeisiin, että akut ovat aina niin kuin täynnä ja laitekäyttökunnossa, mahdollistavatko meidän tilat asianmukaisen lääkkeiden säilytyksen, aseptisen toiminnan ja niin poispäin. Ne on syytä miettiä siinä kohtaa, kun riskejä lähdetään arvioimaan. Siirtotilanteet ovat aina riski silloin, kun potilasta siirretään. Siinä voi tapahtua joko kadota tietoa, tieto ei siirry ajan tasaisesti, tiettyjä asioita saattaa unohtua kokonaan. Tarvitaanko tarkistuslistoja näihin tilanteisiin? Niitä kannattaa miettiä. Onko tarkistuslistat se tapa, jolla näitä asioita hallitaan? Ja jälleen kerran perehdytys. Miten perehdytetään, kuka perehdyttää, milloin perehdyttää. Perehdytyksen puute on
mitä suurin riski lääkehoidon turvalliselle toteutumiselle. No, riskilääkkeistä muutama sana. Tutkimusten mukaan noin puolet vakavan haitan aiheuttaneista lääkitysvirheistä liittyy 7 lääkkeeseen tai lääkeaineen ryhmään. Kuten jo aikaisemmin sanoin, niin nämä ovat niitä lääkkeitä, joita me päivittäin käytetään siellä meidän hoitotyössämme. Toki haittojen määrään vaikuttavat se, että kuinka paljon lääkkeitä käytetään, kuinka yleistä se on. Mitä harvinaisempi lääke on käytettävissä, niin sen tarkempi pitää olla siinä, että onhan riittävä osaaminen ja asiantuntemus lääkkeen käyttöön. Onhan henkilöstö perehdytetty tämmöisten harvinaisempien lääkkeiden käyttöön. Toisaalta, jos on erittäin yleinen lääke, niin siihen liittyy se rutiini. Tätähän meillä käytetään aina ja sitten ei välttämättä muisteta tarkistaa ja katsoa niitä mahdollisia kontraindikaatioita lääkkeen käyttöön. Lääkkeen eliminaatio silloin, jos tapahtuu lääkitysvirhe, on aika oleellinen asia, jotta voidaan minimoida niitä lääkkeen mahdollisesti aiheuttamia haittoja. Onko meillä antidootit käytettävissä tietyille lääkkeille? Huomataanko me käyttää silloin, kun lääkitysvirhe tapahtuu näitä? Terapeuttinen leveys, totta kai, mitä kapeampi se on, sen suurempi riski siitä saattaa aiheutua potilaalle silloin, jos tapahtuu väärä annos tai perätenkin potilas saa lääkettä, jota hänen ei kuuluisi saada. Ja potilaiden haitta-alttius. Jälleen kerran ne lapsipotilaat, iäkkäät, monilääkityt, monisairaat potilaat, toisaalta tehohoitopotilaat, leikkaussalissa olevat potilaat ovat haitoille alttiimpia. Tutkimusten mukaan lapsilla on suurin riski väärään annokseen. Lapsille erityisesti suunnattuja lääkkeitä on kuitenkin suhteellisen vähän. Joudutaan käyttämään aikuisten lääkkeitä, jolloin se lääkeannoksen titraaminen potilaalle lapselle sopivaksi on haasteellista. Toisaalta aikuisilla väärä lääke saattaa olla se riskin aiheuttaja. Siellä myöskin kyllä väärä annostus saattaa olla ongelmana, mutta yleensä tutkimusten mukaan se suurin virhe tapahtuu väärän lääkkeen muodossa. Tässä on 2014 valmistunut erittäin laajaan aineistoon perustuva tutkimus lääkkeistä kuolemaan johtaneissa tapauksissa. Ja kun katsotte tätä listaa, niin huomaatte, että nämähän ovat todella niitä meidän päivittäin annosteltavia lääkkeitä. Varfariini, Marevan on siellä korkealla sijalla. Toisaalta digoksiini, ikäihmisillä käytetään edelleenkin. Täällä on asetysalisyylihappo yllättäen. Se ei todellakaan sovi kaikkien muiden lääkkeiden kanssa välttämättä potilaalle. Tulehduskipulääkkeet. Tässä lienee ongelmana se, että jos emme perusteellisesti selvitä potilaiden lääkehistoriaa ja sitä, mitä potilaat siellä kotioloissansa käyttävät, niin me emme tunne sitä lääkekuormaa, mikä sillä potilaalla on, kun hän meidän hoidossamme on. Hän voi syödä esimerkiksi 2 erilaista tulehduskipulääkettä, jotka ovat reseptivapaina saatavina apteekista, ymmärtämättä sitä, että siinä tulee moninkertainen tulehduskipulääkelasti heille elimistöön. Beta-salpaajat ja antibiootit on myöskin tässä listassa mukana. No, akuuttihoidossa on ISMP tehnyt myöskin tämmöisen laajan tutkimuksen. Tämä on valmistunut viime vuoden loppupuolella. Ja kun katsotte tätä listaa, niin erityisesti pyydän kiinnittämään huomiota tuohon 2, insuliini. Kuinka monta henkilöä Suomessa tällä hetkellä käyttää insuliinia? Ja kuitenkin insuliini on lääkevalmiste, joka väärin annosteltuna tappaa. Toisaalta siihen kuolee, ellei sitä saa riittävästi. Sen takia se varmasti on täällä tässäkin tutkimuksessa listalla numerolla 2. Solunsalpaajat, opioidit ja sitten tämä IV-lääkkeet. Ylipäätänsä tämä lääkkeen antoreitti aiheuttaa myöskin sen riskin potilaan lääkehoidossa.
on aika vaikeaa sitä lääkettä eliminoida sieltä elimistöstä, jos väärä lääke sinne suoneen on annosteltu. Kaikille lääkkeille ei ole antidootteja olemassa. Ei ole keinoa, jolla voitaisiin eliminoida se lääkehoidon vaikutus. Ja silloin, jos potilaan sietokyky on heikentynyt tai lääkkeen terapeuttinen leveys on kapea, niin nämä aiheuttavat väärin annosteltuna, väärälle lääkkeelle, potilaalle annosteltuna suuren riskin. Kaliumkonsentraatti on täällä omanansa mainittu, ja tässä kohtaa muistuttaisin ja suosittelen, että kaliumkonsentraatti, joka suoraan IV-sti annosteltuna laimentamattomana on äärimmäisen vaarallinen lääke, säilytettäisiin oikeasti erillään kaikesta muista lääkityksestä, jotta jo se muistuttaa siitä, että tähän liittyy jotakin erityistä, joka täytyy muistaa tätä lääkettä annosteltaessa. Näitä aina silloin tällöin käy, näitä kaliumkonsentraattivahinkoja, ja ne ovat potilaalle kohtalokkaita. Antibiootit ovat täällä, muistuttaisin tässä riskitiedoista. Siellähän on nämä allergiset reaktiot, pitäisi olla niin kuin kirjattuna, ja siellä saattaa olla antibiootteja mukana, että on se sitten penisiliiniallergia tai vastaava muu, joka on aiheuttanut potilaalle aikaisemmin ongelmia, niin on syytä olla tiedossa silloin, kun antibioottihoitoa aloitetaan. Sedaatio- ja anestesialääkkeet ovat aina suuren riskin lääkkeitä. Anestesialääkärit sanovat, että he näillä lääkeaineilla ensin saattavat potilaan melkein kuoleman porteille, ja sitten heillä täytyy olla keinot, ja on keinot, joilla he palauttavat tämän potilaan taas, herättelevät tähän päivään. Dialyysiliuokset on tässä listassa myöskin. Osaksi ne varmasti liittyvät myös erilaisiin dialyysihoitomuotoihin ja erilaisiin dialyysikoneisiin, mitä voidaan käyttää. No, jos mietitään vielä sitä lääkehoitoon liittyviä tai lääkehoidon riskeihin liittyviä asioita, niin suullisissa määräyksissä on aina se riski olemassa, että vastaanottaja joko kuulee väärin tai ymmärtää väärin tai kuulee vain osan annetusta määräyksestä. Ja silloin on hyvä kuvata, että miten se varmistetaan. Hyvä tapa on se, että määräyksen vastaanottaja toistaa määräyksen ja määräyksen antaja vielä kuittaa, että juuri näin määräsin. Ja sitä kautta varmistetaan se, että määräys tulee oikein toteutettua. Määräyksen vastaanottaja kirjaa sen määräyksen, mutta toivottavaa on, että se antaja, joka esimerkiksi puhelimitse päivystysaikana on sen määräyksen antanut, niin jossakin vaiheessa mieluummin mahdollisimman pian pystyisi vahvistamaan sen lääkityksen, että näin todella oli tarkoitus tehdä. Kaksoistarkistus, jota me ollaan tehty jo aika pitkän aikaa suositusten mukaisesti, eli toinen hoitaja on tarkistanut jaetut lääketabletit ja lääkeannokset, on tuonut sinne meidän HYPRO-järjestelmään paljon näitä läheltä piti tilanteita. Mikä tietysti on merkki siitä, että tämä on toimiva malli estää lääkitysvirheitä. Mutta kun mietitään sitä edellistä lääkeluetteloa, minkä näytin teille, ja siellä oli niitä PKV-lääkkeitä, opioidia, jotka ovat usein tarvittaessa lääkkeitä, jotka ovat suuren riskin lääkkeitä, toisaalta niitä antoreittejä, eli sitä, kun IV-sti potilaalle lääkkeitä annostellaan. Pitäisikö miettiä siinä lääkehoitosuunnitelmassa ja lääkehoitoriskien arvioinnissa sitä, että onko meillä mahdollisuus kaksoistarkistaa nämä erityisen suuren riskin aiheuttavat lääkkeet myöskin. Mikä on se toimintamalli, millä me varmistetaan, että tämä lääkitys menee oikein? No, samanlaiset pakkaukset. Tämä on tämmöinen iänikuinen ongelmakysymys, koska meidän lääketeollisuus mielellään brändää niitä omia tuotteitaan tämmöiseen samanlaiseen ulkoasuun. Ja silloin, kun
erityisesti on kysymyksessä suuren riskin lääkkeet, niin ne voivat aiheuttaa ongelmia siellä, kun ne pakkaukset ja pakkausmerkinnät muistuttavat niin kovin paljon toisiaan. Se mahdollistaa sen inhimillisen virheen, eli otetaan vahingossa väärä pakkaus. Samalla tavalla, jos on samantapainen kirjoitusaso siinä kauppanimessä, mikä lääkkeillä on, tai olipa se sitten itse lääkeaineeseen liittyvä nimi, niin se, että jälleen kerran me ollaan tämän inhimillisen ongelman ääressä, eli meillä ihmisillä nyt on tapa vähän tulkita aika nopeasti asioita, ketamiin ja ketoriini, kun ovat rinnakkain, ja jos ne ovat vahingossa menneet sitten toisinpäin, mitä tavallisesti ne siellä lääkekaapissa ovat, se aiheuttaa riskin siihen, että kun me ihmisinä toimimme, muistinvaraisena toimimme, rutiininomaisesti toimimme, me otamme väärän lääkkeen ja annamme sen potilaille. Suuren riskin lääkkeitä, niiden säilytystä täytyy ehkä myöskin miettiä. Se ei ole ehkä mahdollista niin kuin siellä lääkekaapissa ja lääkehuoneessa aivan hirveästi näitä järjestystä muuttaa, kun me ollaan siihen perinteiseen aakkosjärjestykseen totuttu, mutta silloin, jos me ollaan mietitty niitä oman yksikön todella suuren riskin lääkkeitä, niin tässä kohtaa täytyy miettiä sitä, että miten me voitaisiin siellä säilytyksellä ja järjestyksellä siellä lääkehuoneessa niin kuin huolehtia siitä, että näiden suhteen ei vahinkoa tapahdu. Esimerkiksi morfiini, jota on kahta vahvuutta, 2 mg millilitrassa tai 20 mg millilitrassa, jos niiden kohdalla tapahtuu virhe, eli potilas saattaa saada kymmenkertaisen annoksen erittäin suuren riskin lääkettä, joka siis saattaa johtaa potilaan menehtymiseen, on ehkä syytä todella tarkkaan miettiä sitä, että miten varmistetaan, että nämä eri vahvuiset lääkkeet eivät missään tapauksessa mene sekaisin keskenään. No, kun mietitään riskejä, niin erityisen alttiita potilaita ovat ne iäkkäät, eli meillä akuuttisairaanhoidossakin on tänä päivänä suuri joukko varmasti näitä ikäihmisiä. Ja ne yksiköt, joissa näitä iäkkäitä ihmisiä hoidetaan, niin varmasti koko henkilökunnan, jotka lääkehoitoon osallistuvat, niin kannattaa silloin tällöin pysähtyä tämän plus 75 lääketietokannan ääreen ja katsoa sieltä, että miten se auttaa heitä arvioimaan ikäihmisen lääkehoitoa. Se on erittäin informatiivinen lääketietokanta, helppo lukea ja helppo tulkita sitä, että sitä suosittelen. Toki muistuttaen siitä, että vaikka siellä esimerkiksi on lääkkeitä, joita en sen tietokannan mukaan suositella ollenkaan plus 75-vuotiaille, on tilanteita, joissa ne ovat välttämättömiä tälle ikäluokalle. Silloin henkilökunnan ammattilaisten pitää tietää ne riskit, ne tunnistaa ne riskin merkit, mitä näiden lääkkeiden käyttöön saattaa liittyä, kuten esimerkiksi sen iäkkään ihmisen sekavuus saattaakin johtua nimenomaan siitä lääkityksestä, ei iästä, ei oudosta paikasta, vaan lääkkeistä, jolloin on riskinä se, että aletaan toisella lääkkeellä lääkitä lääkkeen aiheuttamaa ongelmaa, joka voi johtaa sitten vielä suurempiin ongelmiin. No, lapset on mainittu tässä jo useampaan kertaan, monisairaat ja monilääkityt. Siellä on riskinä se, että samaa lääkevalmistetta eri kauppanimillä menee sitten tuplamäärät. Voi olla, että siellä jää interaktioita peittoon, etenkin jos ei ole sähköistä päätöksenteon tukea käytettävissä, tai ei ole tehty tämmöistä etenkin ikäihmisille suositeltua lääkehoidon kokonaistarkastusta, joka vähintään kerran vuodessa olisi näille monilääkityille, monisairaille syytä tehdä nimenomaan, jotta päästäisiin
päästäisiin niistä päällekkäisistä lääkityksistä, päällekkäisistä lääkemääräyksistä, jotka saattavat mennä sinne toteutukseen, kun nämä meidän tietojärjestelmät eivät keskustele keskenään, eikä tieto uusista lääkkeistä tai lääkkeiden lopetuksista ole siirtynyt. Maksa- ja munuaisviat nimenomaan liittyvät sitten tiettyihin lääkevalmisteisiin ja etenkin näihin tulehduskipulääkkeisiin. Ne on syytä muistaa ja huomioida, koska nimenomaan reseptivapaat tulehduskipulääkkeet, parasetamoli, ibuprofeeni ovat niitä, jotka voivat aiheuttaa tälle potilasryhmälle ongelmia. Ja ovat myös lääkeaineita, joita aika monesti on lupa antaa ilman lääkärin erityistä määräystä. Ja niistä allergioista ja riskitiedoista jo mainitsinkin. No, lääkityslaitteet. On muistettava, että aina kun lääkityslaite, siis CE-merkitty laite, otetaan käyttöön yksiköissä, jokaisen sitä käyttävän on saatava perehdytyslaitteeseen ja sen ominaisuuksiin ja käyttöön. Yksiköissä ehkä kannattaa miettiä laitevastaavan nimeämistä, joka huolehtii laitteiden käyttökunnosta, huollosta, vikaantuneiden laitteiden lähettämisestä eteenpäin. Muistettava myöskin tämä velvoite näistä lääkintälaitteiden vikaantumisilmoituksista Valviralle. Ja mietittävä sitä, että jos lääkityslaitteiden käyttö on kovin laajaa ja paljon laitteita käytössä, niin pitäisikö lähteä harkitsemaan jopa laiteajokorttia, kuten esimerkiksi joissakin teho-osastoilla leikkaussaleissa on käytössä. Oleellinen osa potilaan turvallisesta lääkehoidosta on lääkityslistan ajantasaisuus. Eli potilaan lääkehoidon ajantasaisuus on turvallisen lääkehoidon lähtökohta. Tässä on yksi esimerkki, tuore esimerkki siitä, että miten se ei ainakaan toteudu. Kuitenkin se, että kun lähdetään miettimään sitä, että mistä se oikea tieto lääkityksestä löytyy, niin sehän on mitä moninaisimpia lähteitä. Voi olla lähete, siirto, epikriisi, hoitoyhteenveto, jonka hoitaja on tehnyt, reseptitietokeskuksesta löytyy tietoa, lääkitysosiosta, sähköisestä järjestelmästä, kannasta. Potilaalta ja läheiseltäkin kannattaa kysyä, ehkä sitten sieltä kotipalvelusta, hoivapalvelusta. Mutta se, mikä on syytä kuvata siihen lääkehoitosuunnitelmaan, on se, että kuka nämä asiat selvittää yksiselitteisesti, kenen kuuluu asia selvittää, kuka sen kirjaa, kuka tarkistaa kirjaukset, miten ne tarkistetaan, kuinka usein tarkistetaan, että määräykset menevät toteutukseen. Vahvistaminen on helppo, vai lääkäri voi vahvistaa ajantasaisen lääkelistan. Mutta lääkitystiedon on oltava kaikille hoitoon osallistuville helposti saatavilla yksiselitteisesti ja ajantasaisesti dokumentoituna. Eli siinä haastetta, mitä kannattaa lähteä kehittämään. Ja siirtotilanteissa riippumatta tietojärjestelmien erilaisuudesta on oltava menettelytavat, jolla varmistetaan se, että potilaan oikea lääkitys siirtyy potilaan mukana joko seuraavaan hoitoyksikköön, olipa se oman organisaation sisällä, toiseen organisaatioon tai kotiin. Ja näistä sovituista käytännöistä jokainen pitää kiinni, niin sillä tavalla pystytään varmistamaan sitä potilaan turvallista lääkehoitoa. Potilaat ja asiakkaat osallistumaan, oleellista on yhteisymmärrys. Potilaat osallistuu siihen lääkehoitonsa suunnitteluun ja toteuttamiseen, saavat ohjausta ja opetusta, saavat tietoa luotettavista tiedon lähteistä ja kannustetaan heitä pitämään omat lääkitystiedot ajan tasalla, joka helpottaa sitten meitä ammattilaisia siinä meidän omassa työssämme. Kiitos.